Iho on ihmisen suurin elin. Se reagoi herkästi ympäristön lämpötilaan. Kun iho jäähtyy, kylmäreseptorit välittävät tiedon hermoja pitkin aivoihin ja sympaattinen hermosto alkaa erittää noradrenaliinia. Hormoni saa ihon pintaverisuonet supistumaan, jolloin lämmönhukka vähenee. Lisäksi sillä on positiivinen vaikutus niin ihmisen fyysiseen kuin psyykkiseen hyvinvointiin. Kylmän hyödyistä on tieteellistä näyttöä. Toistuva kylmäaltistus lievittää vammojen ja sairauksien aiheuttamaa kipua, parantaa stressinsietokykyä ja kohentaa mielialaa. Kylmähoito nopeuttaa myös lihasten palautumista urheilusuorituksen jälkeen. Perinteiset kylmähoitomuodot, kuten avanto, kylmäallas ja huippukylmähuone, ovat harvoin helposti saatavilla. Amandan on kylmähoitolaite, jonka voi asentaa omaan kylpyhuoneeseen. Sen vaikutus perustuu sumujäähdytysilmiöön. Laite muodostaa vedestä pieniä sumupisaroita. Niiden aikaansaama sumupilari sitoo tehokkaasti lämpöä kehosta ja ympäröivästä ilmasta. Sumupilari tuntuu miellyttävältä ja jäähdyttää ihoa tehokkaasti. Amandan on luonnollinen kylmähoitomuoto kipupotilaille ja huippu-urheilijoille. Sen teho on todettu Suomen Reumaliiton ja Jyväskylän yliopiston liikuntabiologian laitoksen kliinisissä tutkimuksissa. Amandan, kylmää voimaa.